Moi! Ihmettelittekin varmaan, miksi mä poistin mun kaikki videot, paitsi sitä yhtä. No, koska mulla on siis siihen syy. Ja se on siis sellainen, että mä aloitan alusta, paitsi mä en halua poistaa sitä yhtä, koska mä en vaan tiedä, miksi mä en halunnut poistaa, mutta mä en vaan halunnut. Ja joo, siis joo. Älkää silti tilatko. Eli siis lopetatte tilaamisen. Mä en ole hyvä sana siihen. Ja kyllä, minä olen tekemässä video, mulla on sen takia tämä keppi tässä. Tälleen. Tälleen. Don't run away. Help you is crazy. I watch it from a crime. I was some amazing, some wrong crime. I was some flowers, but you know what first? My heart is in my heart. She's my crash, my love. But I'm making mine, cause I'm never give it up. She's my crash. Päässä oli lakun roska. Mä en tiedä miksi. Hei!